taisi aika läppä, jos tää päätyy YouTubeen, kun ei tää sale päädy, mutta siinä on muus kamera, näkyy siellä niin. No niin, naiset ja lapset, me täällä näin. Kattokaa nyt, mä ostin tämmöset housut. Nää housut oli 19,95 ja tää vyö, mä en tiedä paljon se maksoi, koska Alisa kävi valitsemassa sen. Mutta mulla on vaan semmosia niin kuin tylsiä kympin Adidas-verkkareita. Niin, mä toivon, että näillä pääsee baariin sisään, kun kuulemma verkkareilla ei pääse. Mä lähetin mun tän päivän videon hyvissä ajoin mun editoijalle. Tai no itse asiassa hyvissä ajoin, se oli keskellä yötä, mutta se yleensä valvoo yöt, niin se on fine. Meidän piti aloittaa daily uppaus taas, mutta tänään kun mä heräsin, mä huomasin, että eräs herra oli pitämässä hauskaa. Ja mä en ollut ottanut tätä huomioon, joten tälle päivälle ei tule videota kompensoidaksemme tämän. Me teemme storytimein, joka on hyvin mielenkiintoinen, koska arvatkaa mitä, mua vituttaa, että mä ostin noi housut. Oli kaunis uusi vuosi ja teidän rakas pikku Jusunne ei ole käynyt baarissa, koska pikku Jusu ajatteli, baari alcohol very expensive, not worth very expensive alcohol. Eräänä kauniina uutena vuotena 2020 pikku Jusu päätti, että voisimme mennä ekan kerran baariin ihan läpällä. Ja mulla on aika paljon footagea tosta uudesta vuodesta, mutta se on enimmäkseen mä vaan kuvaamassa ihmisiä, kun ne heiluttelee niiden varpaita. No mutta kuitenkin me oltiin Turussa viettämässä kaunista uutta vuotta siellä niin. Ja menimme rakkaiden ystävieni Alisan ja sitten parin jonkun random jäbän kanssa ja sitten yhden toisen jäbän kanssa. Tonne noin, oliko se Lyni tai joku semmonen, mikä on siinä Turun keskustassa Hansan vieressä kai. Oltiin silleen, että jee, täällä on vitusti jonoa. Kuka olisi uskonut, että uutena vuotena joku muukin haluaa baariin? Se on kai klubi enemmän, mä en tiedä tätä sanastoa, mutta siinä on semmonen about tunnin jono. Ja me oikeesti istuttiin joku vähän päälle tunti siinä jonossa, mikä oli tosi 5/5. Siinä oli semmoista niin kuin hemmetin ahdasta ja ihmiset kiljuja. Kauniisti tunnin ja 10 minuutin odotuksen jälkeen me pääsimme sinne sisälle. Se sisäänpääsy maksoi 15 €. Mä olin jo maksanut 20 € niistä farkuista. Mulle sanottiin, että ei pääse baariin sisälle verkkareissa, mikä on aika surullista, koska mä omistan pelkkiä verkkareita. Joten pääsemme sinne sisään. Ensimmäinen asia, mitä me huomataan siellä, että siellä on hyvin paljon väkeä. Vaikka ne päästää väkeä silleen sisään samalla, kun vanha poistuu, niin siellä on hyvin paljon väkeä. Siellä hädin tuskin pystyy hengittämään. Toinen juttu, mitä me huomattiin, narikka olisi maksanut vielä 3 €. Joten Jusu fiksuna bisnesmiehenä on käyttänyt jo 35 €. Mä en ole maksamassa enää 3 € narikasta. Fuck narikka. Ai vittu, ai mun jalka. Suuntaamme kohti vessaa. Ja siellä on, mä en tiedä miten tää toimii, miten tää on mahdollista, mutta se koko lattia on semmonen niinku tahmee. Kun sä astut siihen, niin se ottaa sun jalasta kiinni ja se on tahmee. Mä en tiedä, onks joku vaan ostaa joku 4 lavaa siideriä käynyt siellä koko lattian läpi, että se olisi mahdollisimman epämukava kaikille. Mutta me pääsemme miesten vessaan. Minä pääsen pissalle. Alisa tietysti meni naisten vessaan, mutta naisten vessaan on aina hyvin pitkä jono. Menen sinne vessaan. Se on varmaan likasimpia vessoja, missä mä oon koskaan ollut. Siinä on vammainen kusiaari, että sä vaan kuset niin kuin lattialle. Niin kuin siinä ei ole semmosia juttuja, semmosia posliinijuttuja, vaan sun piti vaan kusta lattialle ja sit siellä on semmonen kolo. Siihen meni mun kaikki kamerukset, niin siitä avautui koppi ja mä menin sinne koppiin. Mä huomaan, että se kopin lattialla on tyhjä minikrippussi, mitä ikinä siellä minikrippussissa sitten on ollutkaan. Ja se on siellä märkiä paperitolloja, niin kuin koko sen lattian ympärillä. Joka oli aika jees. Matkasimme odottamaan, että Alisa pääsee naisten vessasta, koska naisten vessaan on aina jono. Mä en ymmärrä, mikä juttu se on, mitä naiset tekee siellä vessassa, miksi niillä kestää niin kauan. Sanokaa hei myös Totolle. Tästä matkaamme siihen ulkopuolelle odottamaan. Ja siinä oli hyvin mukava mies, joka tunnisti minut. Minut tunnistettiin myös 2 kertaa jonossa, mikä on hämmentävää, koska yleensä 18-vuotias ikäluokka ei tunnista. Siitä päätimme suunnata takit päällä, koska mä en ole maksamassa enää narikasta. Sinne tiskille, mistä ostetaan sitä alkoholia. Ja sieltä tuli Hökäle. Hei Hökäle! Siellä baarissa oli hyvin pitkät jonot joka paikkaan. Niin siinä tiskillä oli myös hyvin pitkä jono. Joudumme odottamaan siinä hyvän tovin. Tässä odotellessa siellä kuuluu vaan hyvin kovaa musiikkia ja ihmisiä on paljon, tulee ihmispeko. Sitten joku jäbä tuli vaan niin kuin sen silmestä näki, että se on hyvin ulkona tästä maailmasta. Se on niin humalassa, että se ei tiedä enää missä se on. Se vaan tulee tökkimään Alisan kättä ja se hiuksia. Sitten mä tuijotan sitä hyvin vihaisesti.
ja se poistuu paikalta. Se oli mielenkiintoinen mies. Tässä vaiheessa me oltiin jonotettu tunti sisään joku 15-20 minuuttia vessaan ja ehkä 20 minuuttia, että me päästäisiin ostamaan jotain juotavaa. Me vaan päätettiin, että tämä on ollut nyt jo niin kallista, että lähdetään vaan vittuun. Ja niin me tehtiin, me lähdettiin vaan pois sieltä, vaikka me maksettiin 15 euroa sisäänpääsystä, koska mä en vaan en jaksanut odottaa. Baarit oli skämmi. 0/5. Daily Upload Grind lähtee tästä nyt, heti kun editoija selviää. Mä unohdin ihan kokonaan kertoa sen jälkeen, kun me oltiin palattu sinne Saken kämpille, niin se yksi jäbä, joka niin kuin jäi sinne baariin, niin se palasi. Ja sillä oli kaksi muijaa siellä mukana. Vautsi vau. Ja niillä kai piti olla semmonen triisome, mutta sillä hetkellä, kun nämä pyöriämmän puoleiset naiset saivat vaatteet pois, kyseistä miestä rupesi oksettamaan hyvin kovaa ja hän ei pystynyt suorittamaan aktia loppuun. Terkkuja sille jäbälle. Nämä kyseiset neidot myös varastivat minulta ja Alisalta yhden kondoomin ja puhalsivat siitä ilmapallon, joten odotan euron kokoista maksua tälle pankkitilille. Kiitos. Jos et tilaa mun kanavaa, ykästä tulee perunamuussia.